Mitkä vaihtoehdot minulla on, kun en pysty liittämään tiedostoja Wilmaan? Eräs kääntöpuoli liitetiedostojen käytössä on se, että jos olen siihen saanut jonkun pienen kirjoitusvirheen, pilkku puuttuu sähköpostista tai jotain vastaavaa, minun pitäisi lähettää jokaiselle vastaanottajalle uuden korjatun version tästä, vaikka huomaisinkin sen 3 minuutin kuluttua sen ensimmäisen liitteen lähettämisestä. Toinen ja mielestäni parempi vaihtoehto on julkaista tämä tiedote netissä ja liittää se linkki Wilmaan. Ja jos huomaat, että se kirjoitusvirhe oli vielä siinä Word-tiedostossa, jonka olet luonut 365, pystyt sen korjaamaan milloin tahansa, missä vaan. Vastaanottajat saavat tämän linkin ja voivat avata aina sen viimeisimmän ja korjatun version. Ja sitten kun tämä tiedote ei enää ole voimassa tai haluat muusta syystä poistaa sen, poistat vaan sen alkuperäisen ja se häviää sitten vastaanottajiltakin. Tiedoston voit jakaa seuraavalla tavalla. Kirjaudu Office 365. Mene OneDrive-osiolle ja täällä voit joko ladata koneella olevan tiedoston tänne OneDriveen tai sitten luot kokonaan uuden. Tällä kertaa lataan jo kirjoitetun tiedoston. Haen tiedoston koneelta. Se latautuu. Ja voin avata tämän tiedoston. Tätä tiedostoa voin muokata. Siinä tapauksessa valitsen muokkaa Word onlineissa. Ja tämän jälkeen voin jakaa sen. Ja tässä on tärkeää, että valitsen hae-linkki. Kaikki, joilla on tämä linkki, voivat nähdä eikä editoida, eli valitsen tämän ensimmäisen luo-linkkin. Office tekee minulle pitkän linkin. Voin oikea-klikata hiirellä, kopioida. Ja tätä voin sitten jakaa mailin tai Wilman kautta. Kun kirjoitan uuden mailin, voin lisätä sen suoraan. Mutta tämä ei ehkä näytä kovin hyvältä. Siinä tapauksessa kirjoitan linkkitekstin. Tämän jälkeen valitsen sen tekstin ja valitsen lisää hyperlinkki. Oikeaklikkaan, liitän linkin ja nyt sain tästä tekstistä linkin. Eli kirjoitin ensin tavallisen tekstin, valitsin sen ja loin linkin. Ja nyt voin lähettää tämän kaikille vastaanottajille. Vastaanottajilta tämä näyttää tältä. Eli heillä ei ole mahdollisuuksia editoida, ainoastaan lukea. Jos olet huomannut tässä virheen, mene takaisin OneDriveen, hae tiedote, valitse muokkaa. Ja nyt voit muokata tätä ihan tavalliseen tapaan.
Kun haluat pois tämän jakelusta, mene taas tähän jaa-osiolle. Esimerkiksi tästä kohdasta. Mene taas hae linkkiin ja valitse poista käytöstä. Ja jos päivitän tätä vastaanottajan näkymää, se näyttää tältä. Eli tätä ei voi enää lukea.